Moikkelis, sori tää valaistuskin, että tää on muutenkin vähän huono paikka kuvata tää aloitus. Mutta tänään mä kuvaan teille iltarutiinin kouluun. Ja juu, mennään vaan suoraan videoon. Eli sitten kun mä tuun kaverilta tai jostain muualta illalla, niin mä vaan riisun mun ulkovaatteet. Aluepeliä, että siellä on niinku hyökkäjät. Sitten mä oon kännykällä, tai jos mä en oo tehnyt läksyjä, niin mä teen ne yleensä tossa vaiheessa. Sitten mä menen suihkuun ja siellä suihkussa mä käytän tollaista Body Shopin kuorinta-asiaa välillä ja sitten tollaista saippua ja sitten tollaista puhdistusgeeliä. Sitten mä vaan menen yläkertaan. Siellä ylhäällä mä vaan heitän mun pyyhkeen ja ton kylpytakin tohon ja laitan lyhyen topin ja pikkarit päälle. Sitten mä käytän tollaista Body Shopin rasvaa ja sitten mä menen taas alas. Siellä mä vaan harjaan mun hiukset. Ja pesen mun kasvot. Sen jälkeen mä laitan tollaista Body Shopin vitamiinisuihketta. Sitten mä vaihdan tämän mun ihanan kissapuvun päälle. Ja usein mä en tee tätä, mutta nyt mä päätin paistaa kananmunia. Sitten mä ostan näillä kolmella. Ja sitten mä vaan pesin hampaat. Sitten mä menen taas takas ylös ja juon lasin vettä. Sitten mä vaan menen nukkumaan. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja juu, mennään ensi videossa. Moikka!